Perjantaina tehdään halloumi lihapata ja suklaatäytekakku. Vieraana Frederik. Mä syön ihan mitä vaan kyllä vaan. Että mulla mitään, mitä mä vois syödä. Mukana donitsipiparit vinkki. Kauli piparitaikina ohueksi levyksi ja leikkaa siitä juomalasien avulla donitsin muotoisia pipareita. Paista piparkakut uunissa ja kuorruta ne jäähtyneen. Mitä tänään syötäisiin? Perjantai. Perjantaisin 6:30 Maikkarilla ja MTV-palvelussa.